Yeah, yeah. Aha, sekö dissaa koulittaa sulle duuni, joka ei tuota tuskaa. 2 värkiträkkiä, tää on maailmanlain tapahtuma. Sä istut siivan kanssa, kun toinen pelaa budjetaan vias nuorten kanssa. Kokemusten puhun, on kuulu huhu, mitä joku teki duuni. Sä tutustut siihen, sama oma life. Opitaan jotain uutta, olet sitten lähipiikkoon. Tällä skidien kanssa piilotteli tarhaas. Teet kaikki kantapäät, kaatteli parhaas. Käy siellä teka, ei älä linsaa. En halua saarnaa, eihän dippaa tapa. Enkä puhu viinast, vaan mitä pitää tehdä. Et saat sitä tippa ura yksi päivä. Olit sit lauantai tai joulu. Se on sit osa sun koulu. Lapsi hyvä, jos sä tatsa chanssi. Älä lyssä, eihän tarvit tästä tykkääkään. Mut tää sana lompainen, jos sit tätä tarvit tulla ala. Et oo aita, jos ei juna tätä mitä sanon. Mutta hassu tavallaan on, et meni sitten sinne. On teijälalla huligaan, inhoon korkeampa taho. Joten tiedän, mitä mä sanon. Ja tee kloppittues yhdessä tehdä töitä yöt ja päiteet. Voi niissä näitä, jotka tekee tän yhdessä venees. Jos kaaduttaa, ei kaaduta veteen. Mitä mä sanon? Nyt taaks värkki ry. Mitä sä sanot? Halu jeesaa maailmaa. Mitä mä sanon? Me nuori nähdään vaivaa. Mitä mä sanon? Yeah. Taaks värkki ry, mammalaisten puolesta ihmiselkes, jota puoltaa rotuvalle tällä kertaa tälleen. Joka niin väittää, et oisit vääräs. On aika selvittää, skidis nyt päätäs. Taju tehdä yhteistä hyvää. Pidestä kansojen kaas taas yhtä. Koululaiset koulu toiselle puolelle koululaiset. Suomalaiset kambodsalaiset. Toimit itsenäiset toimiryhmät. Buddhalaille orasimies ei tosiaankaan tyhmä. Tekee saman duuni kun sinä teet. Kotitalo teet käsityöt. Tee vast musiikki, vaikka saatsi pääs. Ja asut pampumajasta. Maailman rahon kaikille silti yhtä rakas. Suvatse se toinen maahanmuuttaja. Tekee töitä päiviä öit. Kokee enemmän laitse kuin sinä. Ykö kiesis, joten mietti mitä päästä suustas. Bangladesh on pulas, joten huuda mun mukaan 1000 lasta jo. Sammas käynyt tällaisten aina pääset tekee. Ja pidetään se niin. Mitä mä sanon? Nyt taaks värkki ry. Mitä sä sanot? Halu jeesaa maailmaa. Mitä mä sanon? Me nuori nähdään vaivaa. Mitä mä sanon? Mitä mä sanon? Nyt taaks värkki ry. Mitä sä sanot? Halu jeesaa maailmaa. Mitä mä sanon? Me nuori nähdään vaivaa. Mitä mä sanon? Yes. Jeesa eskidis, omat tunnot tuskin. Mut mäkin tuun mukaan, tuulta mukaan suti. Mukaan taaks värkiklipi, suomalaiset tajuus. Mikä on se hyvä ja paha. Hyvinvointi kansan taas jelpaa ja kyl se apu kelpaa. Sääty nuoren tasapuoliset rotun kontra pullas. Kaikki ihmiset, jotta pidetään siitä pokkaa. Vaik se asu kelpaa Afrikas, eikä paittakaan tätä vaan sama tapaa. Ei tarvi tappaa, tasa-arvo tasan. Jotta kaikki yhden ranan, unohdetaan kaikki yhden sanal. Sori, jos voidaan kaikille ihana, niin kun mäkin duuni sitten puolesta huudit. Pois sen huolit, töit muiden ja oman hyväks. Oot ittees niskast, poista piska, hoida penni niska. Jo dikaat meit. Что я скажу? Nyt taaks värkki ry. Qu'est-ce que j'ai dit? Halu jeesaa maailmaa. Mä häntä haja. Me nuori nähdään vaivaa. Mitä sä sanot? Vaskadu seija. Nyt taaks värkki ry. ¿Qué estoy diciendo? Halu jeesaa maailmaa. What am I saying? Me nuori nähdään vaivaa.